No hei taas, mitäs tänään kokataan? Siis pikku välipala, kun mä en nyt käynyt syömässä tänään tuolla. Niin, banaani. Nyt mä koitan tehdä tämän videon sillä, että ei mene se 90 sekuntia umpeen. Että täytyy niinku puhua tosi nopeasti, tehdä kaikki bla bla bla. Täytyy koittaa, ettei vedä käteen tässä pilkkoa pansku. Tää on tämmönen taas, juu, älkää sanoko mitään mun kynsistä. Tää on ihan, täytyy ottaa lakat pois ja tehdä, ottaa lakat kokonaan pois, mutta tää on nyt mun sapuska, niin se on ihan sama. Eikä banaani. Sitten jogurttia. No mulla on nyt tämmöistä jotenkin mansikkajogurttia, se on ihan sama mitä jogurttia. Noin. Kaakaojauhoa. No niin, tääkin alkaa kohta loppua. Missä mun sponsorit on? Alkaa kohta. Ei voi kohta tehdä videoita, kun ei ole mistä kokata. No sit yllätys. Kaurahuutaleita. Niitä kans tällä. Tää on tuore puuroa. Eikö tää ole tuore puuroa, kun mä nyt teen tässä niinku vahingossa? Mutta tää on tämmöistä pikatuore puuroa. Tähän vois laittaa vähän toi vaniljasokeri. Ja vaan kun mä tykkään vaniljasokerista. Taiko vaniljasta. Se on vaniljavuute, ei se olisi parempaa, mutta nyt ei oo sitä. Ja toi ei löytynyt kaupasta siis. Ja sit vaan kato, hämmennetään. Näin. Ja annetaan sitten tekentyä hetken aikaa. Mun hermoilla ja toi psyykellä, niin tää tekentyy sit pari minuuttia tässä, kun mä vien tämän tuohon sohvalle ja alan syömään, että siinä se sitten tekentyy. Mut tää on ihan niinku, tässähän on nyt kaikkea. Tässä on hedelmää ja maitotuotteita ja sitten suklaatia, eli kaakaota, mikä tuo kaikkea. Eikö kaakao suklaa oli joku, niin se tuo näitä hyvän olon tunteita? Elikkä, niin, no joo, ihan sama. Mutta tämmöistä mössöä tässä nyt tuli ja maku on ihan kohillaan. Ei tarvitse aina keitillä sitä kauraa, puuroa. Elikkä, mutta ei mitään, jatketaan harjoituksia.